ilmeisesti keskeytys. En nauti tästä. Se nyt on nelosella. Tässä on niinku se yhtä pitkät välit kuin jossain semmosessa uusentisessa 9 ja 65. Tai 165. Siis semmoset, että sä ette niillä asioilla vaan mitään muuta kuin periaatteessa tässä hypätä yli. Semmonen derbiä tai tällainen uusi, ne on ihan hyviä ajettavia, kun sankkis tehariin ja sitten ottais vitosen lattaa kokonaan pois ja ajais ja laittaisi semmoset välissä kulkee 64. Sit sun ei tarvii vaihtaa koko ajan, ei tässä ei se kiihtyy ihan hyvin, se on, ei huuda niin paljon. Miksi se menee kahtava? Hyviä ajeita. Tästä vielä käydä kertaisen S-Marketin edessä. Eikö tämä ole väkivaltaa? Toivottavasti ei, koska väkivalta ei ole hyvä. Sitten pommi. Nyt kytkin 12-d. Kohta kuitenkin. Meillä on poliisiasema tuossa, mistä me mentiin ohi. Mutta kyllä kuumutuksesta. Ei tule ikinä poliiseja. En mä tiedä, onko tällä poliisiautoja ikinä. Poliisiasema täällä on. Sielläkään ei varmaan mitään. Viis. Tänne ne jättää ne autot. Katostu. Nyt olisi vähän laitonta ajoa. Kilpivankiliise. Mitä vartaan sen keveettä siis? Koska on vaan keulaa noin. Vähäsen. Näkö myös kispalla? Mutta kispa on semmonen, eikö siis tämä on semmonen läskimpi versio. Ja pienempi. Ja iskenyt nitissä. Kuulostaa hyvälle. Tässä on varmasti jumissa vielä. LH-osa. Ja mä kyllä tuonne päivänä nää lähtee. Mä mietin, että en mä jaksa. Hei! Hei hei! Joo, ettei faneja, suuria faneja näköjään. Ties sentään minun nimen. Joo, että silleen. Suzuki PV Jump. Sick. Ja vapaalla. Mä en tiedä mitenkä voi olla näin huono kuski mopolla, että ekana heittää vahingossa vaihtelta pois, sitten vielä vaan. Sitä pitää kohdata. Eikä vaan alas yhtään ennen. Se oli kyllä niin hauska. Läppä. Mä oikeesti uskon, että pitää keksis hypätä. Ja sitten taas vappalla. Tuolla 3 ja 4, eikö 4 ja 3 välissä mitä välivappata oikeastaan löytyy. Niinku alaspäin vasta, sitten ei ylös. Taas. Jumalauta, mikähän siinä on syy? Onkohan taas se jäätä, kun tää tie kiinnittää. Jotenkin tuo tuli heti ekana mieleen. Pitää hokkia nopeusmittaria erittäin tarkkaan. Että huijee kun nämä pallikat.
Ihanaa. Ja jos te 6 kilsaa keskustaan. Varmaan 40 minuuttia tuli tässäkin. 378. Huijaa kilsa. Se silleen laittaa. Jalassa tässä lähtee. Kookistuneena joutuu ajaa. Eli joutuu. Voisi sitä... Joo, tossa on aika miehti täällä. Se vais jalkana mitsais tänne. Etten nää. Ei, tuo on kyllä huono asema. Ihan ettei kun saisi jalan, kun saisi ihan ok. Ei ainakaan väsyis jalaa. Ihan varmana. Heti kun mä oon kotona, niin kaverit vaikka nyt siellä on poliisit kylällä. Silloin kun yrittää ehtiä, niin se on vakio. Niitä ei löyvä millään. Ja sitten kun on viritetty, niin en mä sitä kyllä pystyä kertaakaan. Mut silti. Ei oo edes pyssää, että se pitää kertaa. Tästähän joku testivideo pitkästä aikaa. Mä oon vaan täristänyt perkeleitä. Huomenna on sitä erittäin hyvä mahdollisuus semmoseen. Se on loppu appi ihan varmasti.